Kellohan on nyt tänne 9 tässä tasatolassa. Katsotaan, jos meillä on se oikea paikka. Ajelin äsken tossa tänne Lemminkäisen kadulle. Meillä on täällä on meidän projektipajan finaali, koska me tosiaan päästiin sille meidän esityksen finaali. Sinne pääsi 6 parasta, jotka sai sitten eniten pisteitä. Kiitos. Mä sanoisin, että meidän koulunkäynti on tosi monipuolista, tai kuvallisin sitä niillä sanoilla, koska meillä on tälläkin hetkellä tai tässä opintojaksossa on silleen, että meillä on laskemista, meillä on ihan perusmatikkaa. Ja sit meillä on statiikkaa, lujuusoppia, no jo aika semmosia teoreettisia, että lähinnä lasketaan tehtäviä ja sit on teoriatunteja sun muuta. Muuten meillä on sit sen lisäksi vielä on, meillä on 3D-mallinnusta, joka tarkoittaa siis, että koneella mallinnetaan 3D-kappaleita. Joo, elikkäs mehän varattiin poikien kanssa tai ostettiin Glögrundoneille liput tossa joku varmaan kuukausi sitten vai koska ne tuli nyt myyntiin. Ja niin, ne onhan semmonen, että vähän niinku pikkulaskee, että niihin on aika vaikea saada lippuja. No, me saatiin, ostettiin ja oltiin, että jee. No siis tänään, ja me huomattiin tämmönen kiva juttu, että meillähän huomenna koe. Tentti. 10 aamulla. Mut kyllä me ollaan kaikki menossa tuonne Glögrundeille, koska me ollaan tietty luettu sit siihen ajoissa. Niin kerkee sit menemään, aina vaan se, että täytyy tänään varmaan lähteä vähän aikaisemmin kotiin, että saisit nukuttua ennen sitä tenttiä. Mä oon aina ajatellut, että mä haluaisin yliopistoa opiskelemaan, mut sitten kun mä viime syksyllä katselin näitä koulupaikkoja. No sit mä ajattelin, että mä vähän tutkin asiaa, sit mä ajattelin, että mä haen. Ja sit mä pääsinkin sisään. Mut nyt kun mä oon ollut tuolla ammattikorkeassa AMKissa koulussa, niin se on kyllä sopinut tosi hyvin mulle. Ja mä en vois nyt kuvitella enää yhtään, että mä menisin yliopistoon. Yliopisto on tosi niin kun, teoriapainotteinen, tai siellä luetaan paljon, opiskellaan paljon. Ja mä oon kyllä huomannut, että mä oon enemmän semmonen tekijätyyppi. Et mun mielestä se on kivempaa, että ei tarvitse niin kun, koko ajan olla kirjan ääressä tällenä ja päntätä kaikkea, vaan se, että sä pystyt oikeasti tekemään asioita. Sitten meillä on kaikki eri projekteja, mitä ollaan niin kuin tehty ja näin poispäin. Niin se on niin, kuin niin monipuolista se opiskelu, että mä oon kyllä tykännyt tosi paljon. Ja se, että meillä on tosi vähän semmoista niin kuin teoreettista lukemista, mikä sopii mulle tosi. Ja mulla on siis todettu lukihäiriö ja se on keskivaikea lukihäiriö, eli ei ole se pahin. Mutta mulla on siis aina ollut niin kuin suhteellisen hyvä koulumenestys, joten mä en sanoisi, että se olisi vaikuttanut yhtään mitenkään mun koulumenestykseen. Semmoisia, että jos mulla on vaikea lukeminen, niin kannattaako mun mennä sellaiselle alalle tai opiskella sellaista alaa, jossa opiskeluvaiheessa luetaan koko ajan vaan. Niin mun mielestä ei. Ainakaan mun ei kannata mennä. Koska mä tiedän, että mulla ei pysyisi motivaatio. Mut AMKissa se toimii, koska mun ei tarvi siellä niin paljon lukea. Ja mä saan enemmänkin tehdä.